noteraus. Thank you, Soldier. Ja ryhmän viimeinen nostaja, 212,5 kiloa, Atte Poikonen. Atte voitti aloituksella kultaa, mutta haluaa silti nostaa nyt 212,5 kiloa. Se on tämä laji eniten aina omien rajojen rikkomista. Ei kyllä haittaa ikinä vielä venäläisen päännappaakaan. Tanko on valmis, 212,5 kiloa. Jos se nousee, se on tähän asti tämän päivän suurin rauta, mikä on nostettu. Nosto hyväksytty! 2-1 Tomerianin. Päivän tähän mennessä kovin noteraus. Atte Poikonen ja 212,5. Pidämme 3 minuutin paussin ja sitten jatkamme seuraavan nostoryhmän kanssa. Sen tulee aloittamaan Jarkko Olviala ja 100 kiloa.